Siinä tuli viimeiset 3-4 kaljaa juotua illalla. Kello on nyt 10 näköjään suunnilleen päivällä ja pieni krapulapoikkani olisi tuossa vähän vielä yllä. Tulee tuolla mopolla kielen vähän jäätua pienessä piirussa ja vähän ilman kypäräänkin. Sitähän ei saa tällä tehdä, älkää tehkö sitä missään nimessä. Sitten kun jäätte kiinni, niin saattaa kortti lähteä ja tulla vähän sakkojakin. Ja sitten kun iho sattuu olemaan tämmönen valkoinen, niin hyvinkin helposti poliisit pysäyttelee. Eli älkää ajako täällä pieruissa. Älkääkä ilman kypärää. Aurinko tosissaan paistaa ja pitäisi lähteä taas vähän niinku on the road. Äsken kävi syömässä ja lähdetään jonkun mun helikopteri. Niin, kävi äsken syömässä ja iso kopteri. Tuossa on nimittäin lentokenttä aivan vieressä, missä mä nyt oon tässä hotellilla. Siellä on myöskin sitten tommonen armeija-alue. Se lentää hävittäjiä vähän väliin yli. Kuuluu nimittäin ne hävittäjät tuohon meikäläisen huoneeseenkin. Sen verran rajuuto soundit. Joo, ei mitään. Ei kai se on pakko lähteä eteenpäin. Tässä on tämmönen pieni, mikä lienee rukous. Temppelityylinen judeemi. Mutta muistakaa sitten, että kaikki tämmöset, mitkä tässä nyt on, niin niihin ette hölmöile mitään. Saattaa lähteä kuule vielä pahemmin kuin kännipäissä ajamisesta. Eli arvostakaa sitten kulttuuria siellä, missä olettekin, että älkää hölmöilekö. Ja tekin uskon, että on tärkeä jossain maissa. Tässä maassa nyt ei varmaan kuolematuomiota ole, mutta jossain maissa on semmosiakin grupeja, että jotain häpäisemään noita uskontohommia. Mutta, eikä siinä mitään. Hello. Tuossa itse asiassa on yksi asia, minkä haluaisin kertoa. Tuossa käytiin tuommoisella pienellä roadripillä myöskin ja tämmösiä kypäriä täällä myydään. Erilaisia. Ja täällä on vähän niinku pikkasen parempi kypärä. Tää maksoi sen 1000 patia. Ja tää on jo ihan jees. Näitä on semmosia vähän puolikkaitakin kypäriä. Tässä on ihan löytyy tuota tämmönen häikäisysuoja ja sitten tämmönen eessä oleva visiiri. Ja nää on vähän semmosia huihaihärveleitä, että noilla mopoilla pääsee sen vähän reilu 100 kilometriä tunnissa ja se rupeaa jo tämmöiselle kypärällekin olemaan jo aika hyvä saavutus, kun tää suhisee ja sihisee ja kolisee ja kilisee ja tekee vaikka mitään. Mulla oli aikaisemmin semmonen, tai on itse asiassa vieläkin tuolla kaveri kämpillä, on semmonen vähän puoli vielä tästä. Niin aivan hirveä, älkää ostako semmosia. Niitä saa parilla sadalla patilla, mutta ne on ihan perseestä. Ja tostakaa niin vähintään tämmönen kypärä, kun ostatte. Tää maksoi siis 1000 patia. Tää on loppujen lopuksi aika hyvä henkivakuutus ja halpa. Suosittelen niitä pitämään. Mä laitan päähelään tuonne pärtsäilemään kaapuntiin. Jatketaan.